No niin, nyt ollaan täällä metsän laidalla ja täällä etsimässä sitä mystistä olentoa, joka havaintojeni mukaan täällä jossain täällä metsän laidalla lymyää. Oloni on toiveikas ja uskon, että tässä käy vielä hyvin, mutta katsotaan miten käy. Ojanpohja kuittaa. Se on ensimmäinen yö täällä metsässä. Linnutkin visertää kovasti, ovat varmasti ponganneet otuksen. Nyt viritän tähän kameran, jotta näen, jos koko otus on täällä yön aikana kulkenut. Vielä ei ole ollut havaintoja otuksesta, mutta mulla on kyllä positiiviset mieli siitä, että jotain tänä yönä tapahtuu. Linnut visertää ja on sellainen olo, että kyllä se tulee esiin. Ai! Mitä hittoa? Ahaa. Mitä sä täällä makoilet? Mä teen dokumenttia. Just. Au. Onpa kyllä pilvinen päivä tänään. Joo. Mutta oli hirveän hyvä, että saatiin just toinen kuvaaja meille tänne avuksi. Hei! Tuolla on kala. Käsikirjan mukaan klonkut pitävät kalasta. Ja arvoituksesta. Klonkku on varmasti lähellä. Jännittää. Onkohan se siellä? Mulla on varmasti jännittävämpiä asioita, mitä mulla on ikinä elämässäni tapahtunut. Mä pelästyn. Joo. Aiotteko syödä ton? Jäljet johtuvat metsään. Voitko oikeesti luopua siitä kalasta jo? Kiitos. Olen varma, että klonkkia on niin. Täällä on johtolanka. Nyt on jo pari päivää mietitty tätä arvotusta ja vieläkään me ei ole keksitty, että mitä se tarkoittaa. Kyvää on hala. Hyv on alak. Syvää on mala. Hyvä on kala. Kala! Kala! Mistä kala? Kala! Klonkut syö kaloja! Klonkut syö kaloja! Nyt mennään! Niin, ois tässä tää tiekin ollut. Ei hitto. Hei, eikö se ole mahtavaa, että ollaan saatu olla tässä dokumenttiprojektissa mukana? Ainakin jos on ruuasta kyse. Hei, oottakaa hetki, mä tuun ihan just, mä viritän tän kameran. Joo. Noniin, valmistelu. Hyvä. Ja hei, kiitti sulle, kun saatiin tulla tänne sun Notskille. Ei mitään. Eikö se ole ihana olla täällä luonnon keskellä? Tulipa hiljasta. Niinpä. Hei, mihin se hävisi? Klonkku! Se on täällä! Nyt on päivä 53. Eikä meillä ole enää yhtäkään johtolankaa. Ja mä en tiedä enää, mitä tässä pitäisi tehdä. Eikä tässä kirjastakaan ole enää mitään hyötyä. Tää on niinku aivan turha. Mikä se oli? Mikä se oli? Oliko se klonkku? Oliko se klonkku? Tuo. Terve. Missä se oli? Tuolla puussa. Onko siellä sen pesä? Ei kun mä menin sinne, kun mun piti kastella mun käävät. Käävät. Niin, käävät. Siis käävät!
jäävät! Anna mun kaikki kestää. Voi morjes, nyt sai luvan riittää. Anna mulle se kamera. Mä nyt lähti täällä koko Missä mun kalta? Nyt saa luvan riittää. Mä en enää niin. Tää on aivan se jäävät! Tää on vaan kääpiä ja kaiken maailman, ei niille konkkuja näy, ei sitten millään. Ei niitä on varmaan olemassa. Mä en jaksa enää nyt. Aka lopari. Aivan, mä rupeen jo